Varastosta löytyy vuosikausia pölyttymässä ollut Italian lahja maailmalle, eli Kakiva Mito. Tällä videolla tutustutaan aiheeseen, että mikä pyörä oikein onkaan kyseessä, ja tehdään päätös siitä, että lähdetäänkö tätä kunnostamaan vai ei. Tällä videolla lähdemme etsimään hylättyä aarretta nimeltään Kakiva Mito, mikä on vuosikaudet odotellut parempia päiviä täällä varastossa. Kakiva Mito on tosiaan siis 90-luvun alussa käsittääkseni julkaistu malli, erittäin sporttinen italialainen katumoottoripyörä piikkiluokkaan 125 kaksitahtimoottorilla, yksisylinterinen, erittäin kilpailullinen ajoasento, pähen näköinen pyörä, hyvät äänet, kulkee tosi kovaa. Toki kaksitahtimoottori tällaisessa kyykyssä, niin ehkä nykypäivänä se ei ole enää ihan niin relevanttia, mutta aikanaan se on ollut. Tää ei ole niitä alkupäämalleja, tää on muistaakseni joku 2000 ehkä nelonen. Mun tarvitsisi se Traficomista tarkastaa, koska kyseinen pyörä löytyy kyllä mun nimistä. Minkä takia tää on nyt täällä pölyttymässä, niin aikanaan ammattikoulusta pääsin 2020, eli siitä on kulunut nyt 4 vuotta aikaa, kun mä oon amiksesta päässyt, ja silloin oli opiskelukaveri, oli kova kuski ajamaan mitolla, suritteli ja kaikkea muuta, mutta sit kävi niin harmisti, että kone leipo kiinni. No, ei kai siinä muuta, mutta kun se sylinterisarja maksoi noin 400 € ja siihen aikaan toimivia mitoja, niin sai suunnilleen siihen rahaa, ja tästähän on myyty kaverin toimesta etujarru, ainakin muistaakseni, eli etujarruuhan siinä ei ole, mä en varma, että onko siinä edes kaasukapulaa. Eli siitä puuttu muutama komponentti, ja jos se jarru ja kaasukapula olisi lähtenyt erikseen ostaa, niin ne olisi voinut äkkiä maksaa 100-200, eli ottaen huomioon, että sylinterisarja olisi ollut 400, ja sitten siihen loput osa päälle, niin sä olet saanut siihen rahan toimivan miton, koska kyseessä ei käsittääkseni ole mikään erikoismalli tai mitään muutakaan, niin ei tämä niin spesiaali tai harvinainen vehje ollut. Arvatkaa, paljonko tämä on maksanut, kun tämä Kakiva Mito on mulle tullut. Aivan oikein, tämä maksoi 20 €, eli kyllä, en ole muistaakseni ikinä mitään niin halpaa ajoneuvoa ostanut kuin kyseinen Mito, eli kaveri halusi sen vaan pois omista nimistään, koska tiedos oli se, että siihen on ainakin 500-600 € mennyt rahaa, ja siinä ei ollut siinä markkinatilanteessa mitään järkeä, koska toimi vaan sai samaan rahaan, eli tämä oli käytännössä ihan tarpeeton. 20 € mä maksoin kilvellisestä mitosta. Muistaakseni tää on 2004, en oo nyt ihan varma. Aikaisemmin kesällä, kun tuli haettua toi Solifer SM tästä, niin joku bongaski sit siitä videolta kyseisen miton, ja mä ajattelin, että hetkone, mitä jos, että nyt kun on 4 vuotta mennyt, saattaisi olla semmoset resurssit, että videosarjan merkeissä tää kannattaisi kunnostaa. Eli todennäköisesti vaikea on voitolle päästä, mutta ehkä sitä ei olisi tarkoituskaan myydä, vaan tämmönen olisi kesäiltana todella makea pyörä kruisailla. Miettikää, 2-tahtinen, 125, voimaa siinä on kuin pienessä kylässä, ja toki nyt kun on iso A-korttikin, niin ei tarvitse hirveästi ressata, vaikka siinä olisikin vähän enemmän löylyä kuin se 11 kilowattia. Tiedättekö, mitä tarkoitan? Täältä toisesta nurkasta löytyikin kaiken näköistä katetta ja muuta, eli siinä on Kakiva Miton sivukatteet, tuolla on takakate, oletettavasti täältä löytyisi kyllä penkit ja muutkin tästä kasasta, onhan täällä myös muuta moporompetta, tuolla on nämä jotain nelitahtimoottoreita, olisiko tossa Yamaha YPR:stä ja sit jostain Mankista ja joku kartingauton moottori ja Derbyn alakertakin siellä on, että kyllä täällä paljon täällä on nämä kyllä kaiken näköistä siistiä. Tekisiköhän tosta Kakivasta vielä vehkeen meinaa? Kyllä mä uskoisin, että siihen on jarruja vaille, niin kaikki osat kyllä. Ja sit se sylinteri tietenkin puuttuu, mutta tekisiköhän sitä vielä peli? Lähdetään seuraavaksi etsimään se moottori, että mistäkö se löytyisi, ja ihmetellään, että pystyskö sille moottorille tekemään jotain, vai jääkö tää homma sit sen osat kesken, että moottoria ei kannata korjata. Terveisiä kaikille täältä pannuhuoneen maisemista. Pistä kommenttia, mikäli muistat tämän paikan. Eli ollaan täällä mökin huudeilla. Ja täällä on suvun vanha maatila, missä on tullut aikanaan videoita kuvailtua suljetulla alueella. Ja täällä pajalla, niin täältä on paljon muistoja, että tää on ollut ensimmäinen semmonen paja tavallaan, missä on näitä hommia tehty. Ja aikanaanhan tätä on rempattu, mutta talvisin täällä on täytynyt raktoria säilyttää, niin tää on ollut vähän siinä mielessä hankala paikka. Katsotaan nyt, mä tulin
etsimään täältä, että löytyykö jostain semmonen lihalaatikko, missä olisi osia, mutta näin mä, se onkin viety täältä pois. Eli täällä on kyllä jotain mankin palikkaa ja tollasta, mutta se laatikko, mitä mä tulin etsimään, niin se ei harmillisesti ole. Vai onko se? Eihän ole tässä. Mitä mä selitän täällä, että lihalaatikko on etsimässä? Sehän on siinä mun naama edessä. Eli täältä löydetään, kuulkaas, Gakiba Miton moottori, joka on purettu tänne laatikkoon. Mun pitäisi tää ottaa täältä mukaan ja viedä tää hallille. Vai että Helanderin teurastamo Oy Loimaa. Jos kyseisen firman edustaja katsoo videota, niin saat kyllä halutessas tulla hakemaan tää laatikko. Eli kaverilta mä oon aikanaan sen mopon ostanut ja siinä on toi sylinterisarja leikannut kiinni, niin sen takia se on lihalaatikossa. Jaahas, tähän onkin saatu peräkärry sitten valmiiksi. Tää onkin nyt nopeeta toimintaa, että ikäistä raatoa kannata jättää varastoon. Eli nyt täytyisi napata vaan se kyseinen menopeli pois ja nostaa se tähän kyytiin. Hätävilkut näin mä vilkkuu testasin, että toimiks tässä valot ylipäätään kärrissä. Eli mä raahaan sen Gakiba Miton tuolta pois. Koitetaan heittää se tuohon kyytiin ja sit lähdetään halliin kohdeen ja pestää, puunataan, katsotaan tekeekö siitä vielä menopeli. Näin helppoa se on täällä YouTuben ihmeellisessä maailmassa lastata näitä rojuja kyytiin. Te ette huomaakaan kuin helppoa tää on. No okei, ei tässä montaa minuuttia mennyt. Nyt nähdään se auringon valossa viimeinkin, eli katteet on aivan linnun jätöksissä. Hyh. Mä en oo ihan varma missä penkki on, mutta kyllä se muistaakseni siihen mukaan tuli. Se voi olla vielä jossain hyvässä jemmassa, mutta todennäköisesti sillä ei ajamaan tänään vielä päästä, niin penkkiä ei välttämättä tarvita. Mut siinä on nyt muuten kaikki aika lailla kondiksessa. Itse asiassa tällä kyseisellä Saabilla, minkä mä ostin nyt takaisin, eli mä myin tän pari vuotta sitten, ostin tän takaisin, katsastin se, nyt se on mulla taas niinku ajossa, niin tän kyseisen Saabin kontissa mä hain silloin kaverilta tän pyörän 20. Eli myyjä oli mun rinnakkaisluokalla ammattikoulussa ja tuli koulussa silloin vaan koulupäivän aikana puheeksi, että hänellä olisi myydä tämmönen. Ja 20 lähtee, niin koulun jälkeen heti vaan sitten ajeli hänen tallilleen ja nappasi vehkeen kyytiin. Ja nyt se tällä kertaa se ei ole Saabin kyydissä, mutta periaatteessa se on Saabin kyydissä. Lähdetään kuskaamaan tätä kyseistä rotiskoa hallille ja katsotaan, että pystyykö asialle yhtään mitään tekemään. Ja hallin maisemiin ollaan päästy. Tää, kattokaa kuinkas upea vehje sieltä löytyy. Seuraavaksi otetaan Mito tuohon ja mä otan painepesurin esille. Pestään se oikein kunnolla. Se on kyllä niin sikana tätä tämmöstä niinku pölyä, että ehkä mä vedän tän ensin painepesurilla ja sitten vasta laitetaan sitä pesuainetta. Tuolla lukee MV Agusta, niin hetkone, sehän on myös prätkämerkki. Onko Gakiba Mito siis MV Agustan valmistama? Kertokaa kommenteissa, jos tiedätte. Mä ajattelin, että nyt kun on pahimmat liat saatu näistä osista pois, niin jos mä niinku tiedättekö te vähän kokeilisin kasaa tätä sillä, että nähtäis, että miltä näyttää, plus että tätä olisi mukavampi säilyttää tuossa hallilla. Katsotaan, että josko noi muut katteet saisi jotenkin vaikka nippareja kiinni, niin tiedättekö, että pääsis vähän fiilistelee tätä ulkonäköä. Koskaan ei saa aliarvioida nippusiteiden voimaa. Heitin nippareja kiinni nuo katteet. Katsotaan, että josko tän saisi jotenkin tänne menee vielä kivasti. Voi harmi, kun mulla ei nyt sitä penkkiä ole tähän, niin tiedättekö te? Ei päästä nyt ihan täysin fiilistelemaan, niin takapenkkikin on hukassa. Siltä se nyt tosiaankin näyttäisi, eli mikä järki tässä nyt oli laittaa nippareilla kiinni, niin halusin vähän nähdä, että miltä se näyttää ja näyttää teillekin, koska kaikille Gakiba Mito ei kuitenkaan tuttu pyörä ole, koska kyseessä on vanha kyykky ja näitä ei enää hirveästi liikenteessä näy, että taitaa olla aika lailla osa romulavalla ja loput varaosina ja muutamia silloin tällöin tuolla jossain harrastajalla ehkä nurkissa kesämopona. Mutta ihan hauskan näköinen tämmönen niin kuin muoviluoti, ja mun mielestä tästä paljon hauskemman tekee se, että kun kyseessä on kaksitahti menopeli, niin se äänimaailma on tosi makee. Kyllä mä toivoisin, että tää vielä kuntoon saatas, mutta mun tarvii tosiaan siihen noin penkitettiä, ja sit jos jollain on myydä etujarru tuohon koko systeemi, eli puristin,
Sitten letku ja satula ja taakse sama homma. Eli jarrut siitä ainakin myyty ja kaasukapulasysteemi varmaan tarvis. Niin niillä varmaan saatais runko tavallaan valmiiksi. Penkit mä muistelisin, että ne mulla on siihen, mutta ne on vielä jossain piilossa. Ja täältä löytyy lihalaatikosta sitten tosiaan osia. Mitaka-merkkinen sylinteri. Tää on käsittääkseni tarvike sylkkä ja taitaa tosta videon näkyy, niin pakoporttiin on napannut männänrengas kiinni ja sen takia se on jäänytkin sitten tuota ajosta. Tuossa on kaasutin, se on aika lailla Dellortto, niin siinä lukee. Katsotaan mitä muuta. Täältä löytyy läpät ja tossa on sitten magneeton koppa, se on hieno. Täältä löytyy kytkinkoppa, mä en tiedä yhtään minkä takia kytkinpuoli on avattu. Täytyy selvittää, että onko siellä osat kaikki tallessa. Mulla on tosiaan onneksi nykyään ultraäänipesuri ja sitä päästään varmaan testailemaan just näiden osien putsaamisen. Sitten, olisiko tässä moottorin etumainen kiinnike? Näin mä veikkasin. Ja tossa on eturattaan suoja. Täältä löytyy starttimoottori. Onpas aika jytky ja öljyssä tietenkin tämä starttimoottori on aika kookas ja täältä löytyy näemmä sit vielä, onko tossa niinku vesipumpulle paikka, siellä on joku anturikin. Onkohan tässä kaasukapula, mutta mun mielestä kaasukapulan runko puuttuu. Tossa on sylinterin kansi, mä uskoisin, että tää on vielä ihan ehjä, pientä kulumaa, ei mitään pahaa ja täältä löytyy sitten tää itse moottori ja se ainakin vielä pyörii. Tää on tosiaan ollut sisätiloissa säilytyksessä koko ajan, eli uskoisin, että se on vielä kunnossa. Nostin ton moottorin vielä tohon, koska halusin tarkastaa, että siellä olisi kaikki. Aika jännää, että siis vesipumppu, se näyttäisi olevan tällä puolella moottoriin, mutta ei kai siinä sen ihmeempää sitten ole. Mä kokeilin äsken kädellä ränklätä tätä magneettoa ja siellä ei ainakaan tunnu käsin välystä. Eli uskoisin, että kampiakselilaakerit on vielä kunnossa ja mitä mä nyt tätä tutkin, niin kyllä tämä mun mielestä tämä kanki on sellainen, että tämän pystyisi vielä käyttämään. Ja nyt tulee todennäköisesti vaan se budjetti sitten vastaan, koska nyt jos tämän purkas ja vaihtaisi laakerit ja uuden kampiakselin, tämä olisi ikuinen moottori. Mutta sitten jos me halutaan tämä ihan mahdollisimman halvalla kasattua sillain, että sillä ajetaan kerran vuodessa, niin siinä mielessä järkevintä olisi varmaan vaan laittaa se tästä kasaan ja katsoa, että siinä olisi kaikki kondiksessa, putsata, puunata, vaihtaa öljyt, tehdä sillä lailla. Se olisi järkevintä, koska sitten jos tähän aletaan koko remppaa tekemään, niin se on aika työläs operaatio plus se on kallis operaatio. En ole ihan varma, mitä tällä hetkellä toimiva kakiva mito maksaa, mutta en usko, että ne on kovin kalliita. Eli sitten kun tähän lähtee yhtään varaosia ostamaan, niin se maksaa saman verran kuin mitä toimiva pyörä olisi. Että semmoinen täytyy pitää mielessä. Ja Gakiva Mito on saatu tänne hallin lämpöön, suojaan ja turvaan. Toivottavasti sitä ei tarvitsisi enää kylmää ulkovarastoon viedä tätä runkoa. Tämän videon pointtina oli nyt siis se, että esiteltiin ja puunattiin ja tavallaan pelastettiin tämä aihio, mutta mä en pysty vielä varmaksi 100% lupaamaan, että tätä lähdetään tekemään, koska kyseessä on aika vanha pyörä, kaksitahtinen piikkinen pyörä. Mä en tiedä, tulisiko sillä oikeasti niin paljon ajeltua. Eli täytyy nyt katsoa, että saako ton moottori jotenkin fiksuun rahaan kunnostettua, koska tällainenkin pyörä, niin jos tän nyt tekisi toimivaksi, niin ideana ei olisi sitä myydä, mutta toisaalta samaan aikaan en haluaisi tuhansia euroja upottaa siihen tekniikkaan sitä varten, että sillä tulisi ajeltua ehkä satoja kilsoja. Ymmärrättekö, mitä haen takaa? Eli tavallaan kiinnostusta on ja fiilistä olisi, mutta mulla itselläni, kun ei ole historiaa tämän pyörän kanssa, niin ei ole tavallaan sellaista tunnesidettä ainakaan vielä syntynyt, mutta ei olisi ihan mahdoton paikka. Kone pitäisi pistää kuntoon, jarrut metsästää, mun täytyy ne penkit etsiä, mä uskoisin, että ne on sen jälkeen vähän jotain sähköjä, siistimistä, vilkkuja, ainakin repsottaa takarengas. Se on suunniteltu rikki, se pitäisi vaihtaa. Tuommoista pientä juttua, mutta se olisi aika nopea tehdä, että jos ei lähdetä tekemään mitään tuunausprojektia, vaan tarkoitus olisi mahdollisimman pienellä vaivalla saada se toimivaksi ja ajokuntoon, niin se voisi olla makosa. Jos sulla on Gakiva Miton osia tai myydä tällainen kyseinen pyörä toimivana tai sitten varaosiksi, voin olla erittäin kiinnostunut, laita vaikka Instagramissa yksityisviestiä. Kerro kommenteissa, kiinnostaisiko nähdä tästä pyörässä projektia, lähdetäänkö tätä tekemään, toisaalta kynnys on aika matala, koska mä oon 20 maksanut tästä silloin 4 vuotta sitten, muistaakseni, niin ei siinä mielessä ole kallis aihio, että kyllä sitä voisi
tavallaan moottoripyörän vielä tehdä. Ylläpöykku videolle kommentti alakertaan kanavatilaukseen. Katsotaan saadaanko Kakivalle jatkoa. Ja mun nimi oli Juhis ja täydellä tässä. Se on moro.